No niin, terve kaikkia. Nyt tänään pelataan Resident Evil 2. Ja tästähän oli jo puhetta, että Resident Evil 2 pitäisi pelata Crash Passin lisäksi, niin tulee sitten ensimmäinen video tästä. Tuo oli vaikka tuollainen random alkuintro. Mutta nyt vaan otetaan täältä new game. Otetaan vaikka, otetaan nyt easillä. Koska en niin paljon pelannut tätä niin. Mutta easy ja normaali, niin no sama tarina kuitenkin, mutta normaali totta kai vaan vaikeammin. Mutta tästä tulee siis tää. Joo, tästä tulee tää alkuintro niin. A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-virus, a mutagenic toxin created by the international enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's Special STARS unit immediately began investigation into the affair. But the Umbrella Corporation's experiments were far from finished. No niin, tässä on siis tuo alkuintro. Tuon peli ja nyt tässä niinku näytetään mitä tapahtui ennen niinku, vähän niinku ennen sitä, ennen kuin tää meidän pelaaminen alkaa, niin tässä näytetään se mun mielestä. Joo. Toi on siis Leon S. Kennedy, joka tulee nyt tässä. Mm, joo, siinä on Leon S. Kennedy. Tää what have we got pelaa. Here? Tää on se ukko, millä pelataan sitten. That guy's a maniac! Why'd he bite me? Stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. There! Buckle up. Okay. What's going on? I arrived in town, and the whole place went great. Insane! The radio's out. You're a cop, right? Yeah, first day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Hey, could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. No! Look out! Hang
Still in one piece. That maniac's gonna ram us! I'll meet you there. Okay. No niin, eli tää meidän peli alkaa nyt sitten tästä näin. Katsotaanpas. Ei vittu. Jäti alkoi hyvin. Yritän juosta näin sopeen oikein ensimmäistä, kun en vitti tuhlata liikaa ammuksia tähän alkuun. Mä en yhtään muista, mistä sitä hävittiin. Noin. Tosta päästiin ovesta. Mä testaan. Freeze! Who are you? What are you doing here? Hold your fire! I'm a human! Oh, sorry about that. I thought you were one of them. What's going on in this town? Hold on. I don't have a clue. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies. Oliko se mikä näppä, että pystyy tähtää vaan? Apua, onkohan mä laittanut sitä näppäintä, että voi pystyä tähdätä tällä asialla? Mä en oikein pääse tässä pelissä eteenpäin, jos on ottanut laittaa sen näppäimen päällä. Tästä on joo. Mä laitan pausen. Mistäköhän mä saan sen? Jo tosta noin valikko. Ei. Mistä puhutaan sen vai? Ja tosta mennään taaksepäin, okei. Okay. Se näppää just tätä. Mut tästä ainakin laitetaan pauselle. Key config. Aim. R1 siis. Okei, okay. Elikkä. Ei tuosta. Tuosta menee pause. Aa, mulla on vahingos pause ja... Mitä vittua? Ei hyvä. Mulla on vahingos startti ja sitten toi... Samas näppäämistä on pausen kanssa. Voi vittu, mitä tää on. Mutta multa näköjään loppuu aika, niin me jatkamme sitten seuraavassa jaksossa. Ja aika hyvä aloittaa tässä, koska zombie on justi tossa. Mutta mä laitan nyt tässä pausen, eli seuraavassa episodissa nähdään. Ja siihen asti mä yritän säätää. Näppäimen, että mä pystyn pelaamaankin, siis tähtäimen tuolla asialla, kun voi tappaa kilometrisompeja. Niin, seuraavissa episodissa nähdään ja morjens.